Hei joulupukki. Terve, terve. Olet nyt palannut takaisin kotiin tänne Lappiin joulukierrokseltasi maailmalta. Miltä nyt tuntuu? Sujuiko matka odotetusti? Oikein hyvältä tuntuu, kiitos. Ja matka meni ihan niin kuin pitikin. Kaikki nappi. Oliko helppoa löytää kaikki miljoonat lasten eri osoitteet? Ei se ole mikään ongelma. Meillä on organisoitu tämä homma. Mutta kyllä siinä Etelä-Korean tienoilla meillä oli erään osoitteen kanssa pieniä ongelmia, kun kahdella pikkupojalla oli aivan samantyyppiset nimet. Heidän sukunimensä taisi olla Lee tai jotain. Mutta tonttujen etäopastuksella saimme ongelman nopeasti ratkaistua, eikä asiaan tuhraantunut kuin muutama minuutti. Entä kuinka porosi jaksoi tämän matkan? Porot jaksoi oikein hyvin. Ne nauttii tästä pitkästä matkasta. Oliko tänä vuonna mitään erityisiä ongelmia? Ja oliko urakka hankalampi kuin viime vuonna? Ei, musta tuntuu, tulee aina helpommaksi. Millaiset olivat sääolosuhteet? No sääolosuhteet oli periaatteessa hyvät. Ainahan siellä on vaihtelua, kun näin isollenkin tekee. Entä mitä aiot tehdä nyt, joulupukki? Onko suunnitelmissa pitää lomaa tai muuta vastaavaa? No eihän tässä, kyllähän tässä kaikenlaista hommaa on porojen kanssa, tonttujen kanssa ja jouluun valmistautua. Kiitos joulupukki tästä mahtavasta joulun jälkeisestä haastattelusta. Ole hyvä vaan ja terveisiä vaan kaikille ja muistakaa olla kilttinä.